On the third place, it's Sweden. Eikä oo. Niin onkin, kun on kymppiä. Hyvä, Sanna. Anna mennä jo! Yes. Hyvä! Komea vianti! Hieno! Yes. Hyvä! Hieno! Sitten juoksee! Jalkaa toiseen eteen! Hyvä! Hyvä! Mistä tuli toi? Mistä? Tuolla rima alhaalla. No, mutta mistä sä näytit toista vitosta? Siellä on toinenkin rima. Kaksi rimaa? Okei. Okay.